Mansi on mun mesta. On aina ollut ja aina tulee olemaan. Täällä on mun perhe sekä ystävät, joiden kanssa on nuorena kävelty kadut tutuiksi ja seurattu kaupungin kasvua ja kehitystä. Vaikka koti on ollut jo kohta 10 vuoden ajan Pirkkalassa, on tää mulle osa Mansea. Täällä on samat rannat ja maisema kuin koko elämä on ollut. Uteliaana sit aina miettii, millainen paikka tää on vaikka 10 vuoden päästä.